oo sulle ihan ok, man. Mä tiedän, et jengi ei luota, että kannan kekon korteni on vaan niin hidas, että kaikki levyt tulee postmortemi. Mua on turha komentaa, turha antaa käskyjä. Palauta 15 vuotta myöhemmin vasta ekan luokan läksyjä. Vaikutan ennemminkin kuolleelta kuin laiskalta. Etanat näyttävät mulle keskisormea ohitus vitun kaistalta. Ajan niin hitaasti, että kytistä on parkissa keskellä katua. On niin hidas, et musta tuore juttu on valkoisen miehen ja maikan patua. Haastajan vie vanhuus ennen kuin ehdin edes laukasta. Niin hidas, et ostan 2000-luvulla snapbackin kaupasta. On leski ennen kuin eihin edes ihastuu. Niin hidas, et 50 sentin vuosikorolla rikastuu. Niin hidas, koska ei tee mitään, mitä ei oo pakko. Niin hidas, et pomo kelaa, et kyseessä on italialainen lakko. Hidasti hitaampaa ääntä mun kidasta likasta tuutiksen hitaassa elämässä mikään ei oo pikasta. Mä pyyhin sammalta mun naama taululta. Mun puhe kuulostaa laululta. Voit arvaa ketä valinta suosi. Reaktion nopeus on vuosi. Kun tavataan sun elämä on ohi ennen kuin ehdin sanoa joo. Peili tyyn on mun flow. Oota. Sydän lyö kerran tuntiin, leposyke on nolla. Niin hidas, et kävelen kesäpäivänä talvisella kultamolla.